Nyt mä teen amerikkalainen suklaamurja keksiä. Ja on vähän haastava vaihtaa kaikki. No ei oo haastavaa, mutta on vaan hässäkkää vaihtaa kaikki niin desilitreiksi kuppista. Mut joo. Siis ja Amerikassa yleensä meillä olisi niinku chocolate chips, mutta täällä sit leikkaan nää. No. Moi, se on Lidia täällä. En mä tiedä, jos kukaan olisi kiinnostunut tästä, mutta mä luulin, että mä voisin pistää tämmösen video YouTubeen, missä mä puhun ihan kaikesta, että mulla on ikävä Arizonasta. Ja vaan, että mä oon innoissaan kokea ja nähdä uudestaan, koska mä pääsin sinne tänä jouluna ja mä luulin, että olisi hauska katsoa takaisin tänne. Jälkeen mä oon tullut takaisin Suomen ja katso, jos mä oon tehnyt kaikki nää mun vierailemassa siellä. No, okei. Aloitetaan sitten. Se eka juttu, että mä oon niin innoissaan nähdä, on ne vuoria Arizonasta ja se aurinkoinen, sininen taivas, oi että. En mä tiedä milloin se viimeinen kerta oli, kun se taivas Suomessa oli sininen, koska yleensä se on ihan pilvinen ja harmaa ja ihan perus. Sä tiedät, miten se on. Mutta Arizonassa se on aika vastakohta, koska suuri osa, melkein joka päivä, sitä taivas on niin sininen, sitä aurinko on niin vahva ja aina se on niin vaan kirkasti, eikö? Ja ne vuoria, siis mä oon ihan erämäätyttö, niin kuin desert girl, koska ne vuoria on niin kaunis. Siellä on aika paljon kaktuksia ja saat käydä haikkelemassa, niin kuin hiking patikointamassa, tiedätkö? Ja sitten sä voit päätä, että mikä reitti sä haluat ottaa ja kumpi vuori sä haluat mennä sen huippuun. Ja sitten sä tiedät, kuitenkin mä tiedän, kumpi vuorella on ne parhaat maisemat sieltä huipusta. Ja mä oon niin innoissaan nähdä ne maisemat uudestaan. Ja siis mä uskon niin, että se toinen asia on ehkä ne kahvilat, koska siellä on aika monia kahvilat Arizonassa, missä sä voit vaan niinku istua siellä ja opiskelee tai juttelua kaverien kanssa. Se on ihan sama kuin Suomessa, mutta siellä on vähän niinku eri tunnelmaa. Ja myös yksi juttu, että oikeasti mulla on ollut vähän ikävää Suomessa, on iced coffee, niinku jäänyt kahvia. Se on todella hyvä, tai se on kylmä kahvia. Se on todella hyvä, kun sä oot Arizonassa, koska sitten siellä on aurinkoa ja yleensä se on vähän kuuma. Tiedätkö, se hellan kanssa, sit se on niin hyvä. Se on samalla tavalla kuin kuuma kahvi on niin hyvä ja raikas Suomessa, ei raikas, mutta niin mukavaa juoda Suomessa, koska tää sää täällä on niin kylmä. Mut joo, eli mä oon päätynyt, että se eka juttu, että mä teen Arizonassa on käy Starbucksissa ja mä toi drive-thruihin kautta ja sit mä haluan ottaa sieltä yksi iced coffee. Ai että se on niin hyvä ja sit sä voit päätää minkälaista sä haluat. Myös siellä on yksi niinku kesäkuurpizza mauste ja sit siellä on toi piparminttu tai minttumauste Starbucksissa Amerikassa ja ne on niin hyvä oikeesti. Siis mä oon käynyt Starbucksissa 1 kerta vaan Suomessa ja siellä ei oo ollut toi piparminttu. Siellä ei ollut piparminttumausta ja mä olin vähän pettynyt, että no mitä ihmettä, tää on niin perusjuttu siellä Arizonassa. Mut mä tiedän, että toi on aika tyhmä, mut jotenkin se on vähän meidän Arizonan kulttuuri. Siis se kolmas juttu, että oikeesti mä oon niin innoissaan, on ne auringonnousut ja auringonlasket. Siis Arizona on aika kuuluisia heidät, tai niinku sen auringonnousut ja auringonlaskujen takia, koska melkein joka aamu on jotain niin hienoa ja siellä on niin paljon palmeja Phoenixissa ja myös kaktuksia ja sit vuoria. Eli kuvittele näin ja sit se taivas on ihan värikäs. Se on niin kaunis. Joskus se on niin oranssi, joskus se on niin violetti tai pinkki. Siellä voi olla ihan kaikkia värejä myös saman aikaan.
se on niin, vaan ihan kuin haaveilu, tiedätkö, ihan kuin unelma. Se on niin kaunis. Mä en oo huomannut siitä asti, kun mä muutin pois, että mä olin niin onnekas saada niitä melkein joka päivä. No niin, okei. Se 4. juttu sitten on varmasti syödä vohvelit, amerikkalainen vohvelit, että mun äiti tekee, koska hän voi tekee banaani tai kurpitsa vaan, vohvelit. Ja ne on niin paksu ja ihan niinku Belgian waffles. Ne on tosi hyvää. Ja sit sä laita vähän sirappi niiden päällä. Ja ne on ihan tuoreita ja en mä tiedä, vaan niin herkullista. Eli se on se 4. juttu. Mä tiedän, että sekin on vähän tyhmää, mutta aika monia on aika tyhmää, eli ei sitä haittaa. Ja sitten se 5. juttu, numero 5. Okei, se 5. asia on ihan perus ja stereotyyppinen amerikkalainen jouluperinne, mutta vielä on hauska. Mä tykkään ja mä oon niin innoissaan tätä. Käy kävelemässä yksi ihan perus naapurustossa ja katso ihan kaiken joulukoristeet ja jouluvaloja heidät pihalassa. Koska siis Amerikassa meillä on semmonen juttu, ja se on ihan perusjuttu, että amerikkalaiset meidän kulttuurissa, aika monia amerikkalaiset ovat vähän ylimääräinen ja aika kilpailukykyinen. Mutta vielä sit kaikki laita valoja heidät pihalla ja joskus jotkut mä en ihan ylimääräinen niiden kanssa, mutta jotkut teki niitä aika hienolta. Mutta myös se on hauska vaan käy kävelemässä ja katsoa, että niinku, missä on niin hienoja valoja ja naura vähän niistä talosta, että on tehnyt vähän ylimääräinen tai vähän huonolta. Mutta joo, se on vaan niin hauskaa. Ja siis Arizonassa myös, vaikka siellä on erämaa, se on kyllä kylmä niin yöllä ja illalla. Eli sulla on vielä ihan niin cozy fiilis, kun sä käyt kävelemässä siellä illalla. Ja sit se 6. juttu on vaan nähtää tuntematon tyyppiä, tiedätkö? Hymyä mulle, koska se ehkä oot huomannut, että mä oon hymyillyt aika paljon tässä videoissa, mutta se on vaan mun tavalla. En voi auta siitä, koska se on vaan amerikkalainen kulttuuri. Jos joku hymyilee aika paljon, voisit ehkä arvaa, että ehkä he voisivat olla amerikkalaiset, koska Amerikassa se on vaan juttu, että yleensä sä oot niin ystävällinen kaikille ja sit saat hymy kaikille tai vilkuttaa ja sanoo hei moi, mitä kuuluu, mutta se ei ole niinku mitä kuuluu, se tarkoittaa enemmän niinku moi tai terve, mutta vielä saat kysyä kaikille, että hei how are you, moi, ihan kenellä vaan oikeesti, ei sitä haittaa, mutta siis mä muistan, siis mä kävin Suomessa yksi kerta, kun mä olin 16. Se oli toi ainoa kerta, että mä kävin Suomessa ennen kuin mä muutin Suomen. Mut sit kun mä saapuin takas Arizonaan, sitten mä kerroin mun äidille, se ei ollut Arizona, mutta se oli Amerikassa, Los Angelesissa, eli Kaliforniassa. Joku sitten silloin kysyi mulle, että tarvisiko mä apua mun laukunkaan ja hän oli niin ystävällinen ja hymyili mulle. Ja mä tiedän, että suomalaisetkin ovat aika ystävällisiä, mutta ne on enemmän ujoa ja ei niin hymyillisiä, tiedätkö? Ja siis mä muistan, kun toi tapahtui ja yksi randomi tyyppi hymyilee ja kysyi, että hei, tarvisiko apua, että voinko mä auttaa jotenkin. Sitten mä kerron mun äidille jälkeen, että äiti, me ollaan takaisin Amerikassa. Että juuri silloin mä tuntuin niin. Joo, se on ihan perus, mutta vaan toi on se eniten kulttuurijuttu, että mulla on ollut ikävää. Sitten se 7. juttu on nähtää mun paras amerikkalainen ystävä. Me on ollut ystäviä siitä asti, kun mä olin 13. Mä juuri täytin silloin 13. Ja mä oon kohta 22. Eli sit toi tarkoittaa, että se on melkein ollut 9 vuotta, että me on ollut ystävät.
Ja joo, siis me on tehnyt melkein ihan kaikkea yhdessä. Ja mä oon niin innoissaan nähdä hänet uudestaan ja käy kahvilasta ja tekee ihan mitä vaan ja vaan juttelua ihan kaikesta, koska ne lapsuuden ystävät, ne on aika harvinainen ja pitäisi aina, niinku, mikä se on, niinku, ota huomioon niihin ja olkaa, niinku, annapa heille huomiokin, annapa heillekin huomioon ja en mä tiedä, on niin ihanaa, että mä voin puhua jonkulle myös, että on tiennyt mua niin pitkä aika ja vain olla ihan miten vaan mä haluaisin. Ja sitten se viimeinen asia, en mä muista, onko toi numero 7, 8. Mutta se viimeinen juttu ja todellakin se eniten iso juttu mulle on nähdä mun perhe. Koska mulla on ollut aika paljon ikävää. Siis nyt se on ollut aika normaali mulle, että mä oon tottunut siihen. Mutta se on ihan perus mulle, että joo, mulla on koti-ikävää, mulla on perhe-ikävää, tiedätkö. Mutta siis mä muistan, yksi mun ystävät on tullut vierailemassa täällä mun kämpällä. Ja sitten hän sanoi, että hänellä oli vähän koti-ikävä. Ja sit, koska hän muutti pois hänen kotikodista, hänen perhekodista. Ja mä ymmärsin siitä kyllä, mutta sitten mä luulin, että no niin, että mä ymmärrän kyllä, se on ollut niin pitkä aika mulle. Siis mä en ajannut, että se olisi niin pitkä aika, mutta se vaan tapahtui näin. Ja siis en malta odottaa, koska se on ollut niin pitkä aika ja mä oon juttellut mun äidin kanssa puhelimessa, mutta totta kai se ei ole sama kuin sä nähtäät joku ihan livenä, tiedätkö. Mut joo, siis nyt mä sanon, tää video on loppu ja toivottavasti nautit tai kuitenkin se oli vähän hauska sulle kuuntelee. Ja mä toivon, niin kun mä katson takaisin täälle videoille, että mä oon tehnyt ihan kaikkea, mistä mä oon puhunut. Eli haluan toivoa teille kaikille hyvää iltaa tai aamu tai päivä, ihan mistä vaan sä oot. Ja nähdä teille seuraavana kertana.